So here in Olarsen we have approximately 150 trucks that we own ourselves. In addition to that, we have around 250 cooling trailers and movers. Todo tipo de vehículos, pueden ser de carga, pueden ser turismo, pueden ser camiones de 3.500 kilos, de todo. Meidän kalustossa on pääasiassa pakkaavia jäteautoja eli pakkareita. Ja lisäksi on jonkun verran vaihtolava-autoja ja pakettiautoja. Meillä on kaikki autot otettu Mersulta. Meillä on Taxi Helsingin liittymät autoissa ja Maponin vehkeet. Meillä on periaatteessa kaikki parhaimmat mitä. Ei me ruveta säästämään tämmöisten kanssa, koska me tehdään töitä näiden kanssa. Nämä on meille työkaluja. Näiden täytyy toimia koko aika. Yeah, I certainly would recommend any company who are looking into a additional features in their GPS or fleet management system to look for Mapon, the Mapon platform, definitely.